Pakkane paukkuu ja sisäilman suhteellinen kosteus laskee tosi alhaiseksi, jopa alle 15%. Ihmisen hyvinvoinnin kannalta sisäilman suhteellinen kosteus olisi hyvä olla noin 35-50%. Siihen on avuksi tällainen ilmankostutin. Vieläkö ihmisillä on ilmankostuttimia käytössä? Mun lapsuudessa 70-80-luvulla niin oli melko lailla joka huoneistossa ilmankostutin. Ilman kuin ne vanhat kämpät homeessa onkin. No niin, leikki. Mut kannattaa hommata, jos ei vielä ole, niin kyllä tekee limakalvoille hyvää toi kosteus, koska tälleen vanhassa talossa asuvana, kun käytetään tulisijoja ja ilmalämpöpumppuja lämmitykseen, niin suhteellinen kosteus laskee tosi alhaiseksi. Tiesitkö muuten, että pakkasilla ulkoilman suhteellinen kosteus voi olla jopa 100%? Mutta sitten kun se ilma tuodaan sisälle, niin se ilmankosteus, nimenomaan suhteellinen ilmankosteus, romahtaa, koska lämmin ilma pystyy sitomaan paljon enemmän vettä. Sellaista tällä kertaa.